Toivottavasti mielet on nyt virkistetty tämän kahvitauon jälkeen ja taas avoin mielin jatketaan tähän seuraavaan aiheeseen, joka tosin niin kuin Immo jo tuossa totesikin, niin ehkä vähän säännellään samankaltaisesti tästä tutkimuksesta kuin sitten tästä arkistoinnista ja ainakin samat artiklat useilta osin näitä molempia tarkoituksia sitten koskee. Ehkä keskeisenä erona tuli mieleen tuosta Immon puheenvuoron pohjalta on se, että tämä tieteellinen tutkimushan voi olla sekä ensisijainen että toissijainen käyttötarkoitus, kun taas Immo tuossa esitti, että tämä arkistointi olisi aina tällainen toissijainen käyttötarkoitus. Mutta, eli olen siis Anna Hänninen tietosuojavaltuutetun toimistosta, toimin siellä ylitarkastajana. Mun niin sanottuun vastuualueeseen kuuluu tämä yleinen tietosuoja-asetus ja siihen liittyvät monimuotoiset tehtävät. Viime aikoina aika paljon keskittynyt tähän lainsäädäntöpuoleen, mutta myös tämän meidän sisäisen projektin läpiviemiseen ja siihen, että meidän tietosuojaviranomainen on sitten ensi keväänä valmiina suorittamaan näitä tietosuoja-asetuksen mukaisia uusia moniulotteisia tehtäviä. Meidän toimistossa tosiaan Raisa Leivonen toimii tämän tieteellisen tutkimuksen sektorin vastuuhenkilönä, mutta tämä aihepiiri ei ole mullekaan itselleni vieras siitä näkökulmasta, että olen hänen mammiksen, eli äitiysloman aikana häntä noin 1,5 vuoden ajan sijaistanut, eli tämäkin asia on jokseenkin tuttu myös minulle. Mutta ennen kuin mä lähden tähän mun varsinaiseen puheenvuoroon, niin mä haluaisin muistuttaa siitä, että niin kuin Immokin jo totesi, että mistä tässä kannattaa lähteä liikkeelle, on näiden käsitteiden hanskaamisesta ja siitä, että me ymmärretään, että mistä tässä tietosuojassa on oikein kysymys. Eli mihin tätä sääntelyä oikein nyt sovelletaan. Eli tätä sovelletaan automaattiseen henkilötietojen käsittelyyn tietyin poikkeuksin. Yksi poikkeus on tällainen kotitalousperuste, eli silloin kun luonnollinen henkilö esimerkiksi omassa puhelimessaan käsittelee esimerkiksi osoiteluetteloa, niin se vaikka se on automaattista henkilötietojen käsittelyä, niin se ei tämän lainsäädännön piiriin mene. Tämän tietosuoja-asetuksen lisäksi on tässä samassa tietosuojapaketissa annettu tällainen kolmannen pilarin tietosuojadirektiivi, jota sitten sovelletaan näiden rikosasioiden käsittelyyn liittyvään henkilötietojen käsittelyyn. Ja siitäkin on nyt tullut juuri ehdotus OM:ltä, eli tämän direktiivin täytäntöönpanolaiksi. Mutta se, että sovelletaan automaattiseen henkilötietojen käsittelyyn, se rekisterin käsite ei tässä tietosuoja-asetuksessa ole enää yhtä niin mielenkiintoinen kuin se on ollut ehkä henkilörekisterilaissa tai sitten henkilötietolaissa, vaan tämä kaikki kulminoituu siihen käyttötarkoitukseen ja käyttötarkoituksen määrittelyyn, mutta menen siihen sitten tarkemmin myöhemmin. No se, että mitä nämä keskeiset muutokset tässä asetuksessa on, niin ne keskeiset muutokset vaikuttaa kaikkeen henkilötietojen käsittelyyn. Eli tässä on omaksut tällainen riskiperusteinen velvoitteiden soveltaminen. Eli se, että kun tätä asetusta sovelletaan ihan kaikkeen automaattisen henkilötietojen käsittelyyn, nämä mainitsemani poikkeukset mukaan lukien, niin se, että tämä asetuksen käytännön soveltaminen on hiukan erilaista silloin, kun on esimerkiksi kyse yhden tutkijan suppeasta esimerkiksi gradututkimuksesta tai väitöskirjatutkimuksesta, tai sitten kun on kyse esimerkiksi kansainvälisestä genomitutkimushankkeesta, jossa tehdään esimerkiksi yhteistyötä yhdysvaltalaisten organisaatioiden kanssa ja toimitaan useassa eri maassa. Eli silloin näiden velvoitteiden soveltaminen on hieman erilaista. Tämä asetus määrittelee oikeastaan kaksi riskintasoa, joko matala tai sitten tällainen korkea riski. Ja sitten siitä riippuen näitä tietosuoja-asetuksen erilaisia velvoitteita sovelletaan. Tämä riskiperusteisuus liittyy esimerkiksi tähän tietosuojaa koskevaan vaikutusten arvioinnin tekemiseen, eli silloin kun tästä henkilötietojen käsittelystä todennäköisesti kohdistuu korkea riski sen rekisteröinnin oikeuksiin ja vapauksiin, niin pitäisi tehdä tällainen vaikutusten arviointi ja mahdollisesti kuulla myös tietosuojaviranomaista. Tästä on esimerkiksi VP29-tietosuojaryhmä antanut tällaisen ohjeistuksen, joka kannattaa lukea, jos tämä problematiikka enemmän kiinnostaa. Sitten siellä on myös velvollisuus ilmoittaa tietoturvaloukkauksista. Esimerkiksi henkilötiedot tutkimushankkeessa käytetyt on vaikka vahingossa levinnyt verkkoon. Silloin voidaan puhua tällaista henkilötietojen tietoturvaloukkauksesta ja siihen liittyvästä ilmoitusmenettelystä tarpeen mukaan. Sitten siellä on myös tietosuojan vastaavan nimittäminen pakollista julkiselle sektorille riskiperusteisesti sitten muille organisaatioille.
ja näin edelleen. Sitten täällä on tämä osoitusvelvollisuus, joka vaatii dokumentoimaan sitä henkilötietojen käsittelyä. Se koskee sekä näitä periaatteiden toteutumista että myös koko tietosuoja-asetuksen toteuttamista. Sitten tämä rekisteröidyn oikeuksien vahvistaminen, avoimuuden lisääminen, läpinäkyvyyden lisääminen henkilötietojen käsittelyssä on tällainen läpileikkaava teema tässä asetuksessa. Sekä se myös varmaan, mistä Anu mainitsi omassa puheenvuorossaan, niin tämä tietosuoja-asetuksen huomattavasti yksityiskohtaisempi sääntely, mutta tietty väljyys sitten siellä käsittelyn oikeusperusteiden osalta. Ja sitten tämä seuraamusjärjestelmä, joka on sitten jatkossa myös yhdenmukainen jokaisessa jäsenvaltiossa. Ja en voi malta olla kommentoimatta ehkä tähän epävarmuuteen. Valitettavasti en päässyt Jukka Longin varmasti erinomaista esitystä täällä kuuntelemaan, mutta mikä tähän tietosuojaan liittyy, tämä tietty epävarmuus, niin se varmasti liittyy tähän siihen, että miten tämä tietosuoja-asetus sääntelee tästä henkilötietojen käsittelystä, ja se on nimenomaan näiden periaatteiden kautta. Eli se, että me ymmärretään se, että mitä se tietosuoja-asetus tarkoittaa meidän omassa toiminnassaan, niin se vaatii sen, että me ymmärretään näiden eri artikloiden taustat ja tarkoitukset. Mutta niihin, tähän ehkä problematiikkaan en niin syvälle ehdi tässä mun puheenvuorossa enää mennä, mutta VP29 tietosuojaryhmä, johon kuuluu kaikkien jäsenvaltioiden valvontaviranomaisten edustajat, niin he koko ajan julkaisevat tällaista erilaista ohjausmateriaalia sitten näiden aihepiirien ympäriltä. No, itse aiheeseen. Eli tietosuoja-asetuksessa on otettu huomioon tämän tieteellisen tutkimuksen erityispiirteet ja tutkimuksen vapauden turvaaminen. Siten tutkimuksen vapaushan on siten kuin myös henkilötietojen suoja EU:n perusoikeuskirjassa 17 artiklassa taisi olla turvattu perusvapaus. No, tieteellisen tutkimuksen osalta se, että tämä johdanto-osa vähän valoittaa sitä, että miten meidän täytyisi tämä tieteellisen tutkimuksen käsitettä tulkita. Sitä on tulkittava laajasti. Tämä ei kuitenkaan tämä tietosuoja-asetus ei määrittele sitä, että mitä tieteellinen tutkimus on, mutta se antaa tällaisia erinäköisiä linjoja siihen, että mitä se tutkimus voisi olla. Sitten tämä tietosuoja-asetus korostaa tämän SEUT 179 artiklan yhteisen eurooppalaisen tutkimusalueen tavoitteen toteuttamista, eli siellä on tavoitteena luoda tämmöinen yhteiseurooppalainen tutkimusympäristö, jossa tieteellinen tietämys, teknologia ja sitten ynnä muut liikkuvat vapaasti ihan näiden EU:n perusoikeusperiaatteiden mukaisesti. Ja tässä on oikeastaan, mä nyt ehkä tähän sen syvemmälle mene, kaikki voivat sen käydä sieltä 159 artikkelista lukemassa, eli että mitä siinä on sitten säädetty, mutta se tosiaan korostaa tämän tieteellisen tutkimuksen erityistä niin kuin asemaa suhteessa sitten ehkä muihin käsittelyn tarkoituksiin. Ja täällä on myös otettu huomioon tämä sattumalöydösproblematiikka, eli silloin, että tieteelliset tutkimustulokset antavat aihetta jollekin sitten jatkotoimenpiteille, niin sitten niihin aina sovelletaan tätä asetusta sellaisenaan. Ja täällä johdanto-osan 157 kappaleessa on myös tunnustetaan tämä rekisteritutkimuksen merkitys, joka on erityisesti tästä suomalaisesta perspektiivistä erittäin tärkeä asia. Sitten täällä on tämä paljon puhuttu, kohuttu 33 kappale tässä johdanto-osassa, joka sitten näyttäisi mahdollistavan tällaisen vähän laajemman suostumuksen tähän tieteelliseen tutkimustarkoitukseen, eli että siellä todetaan tämä ilmeinen fakta, että aina ei voida tätä tutkimustarkoitusta tai sitä niin tässä tietosuojaslangilla käyttötarkoitusta määritellä niin yksityiskohtaisesti kuin tämä suostumuksen pyytäminen edellyttäisi. No, se, että mitä tämä resitaali, niin sanottu resitaali johdotonsa kappale tarkoittaa suhteessa tähän sitten muuhun tietosuoja-asetuksessa suostumuksessa säädettyyn, niin tätä on sitten arvioitu muun muassa tässä tietosuojatyöryhmä VP29 suostumusta koskevassa asiakirjassa. Mutta ongelma on se, että tämä asiakirja ei ole vielä julkinen, se ei ole vielä valmis, eikä siinä ole vielä näitä johtopäätöksiä hyväksytty täällä VP29 täysistunnossa, jossa nämä ohjeet hyväksytään. Mutta todennäköisesti marraskuun loppupuolella oltaisiin sitten tämänkin aihepiirin osalta vähän viisaampia, mutta tulen kyllä puhumaan huomenna suostumusseminaarissa tästä aiheesta sitten vähän tarkemmin ja enemmän. No, nyt mennään sitten tähän seuraavaan aihepiiriin, eli näihin periaatteisiin. Tietosuoja-asetuksessa, siis tietosuojasta pääsääntöisesti säädellään näiden periaatteiden kautta. Ja se, että nämä periaatteet ei tällaisenään välttämättä hirveästi tarkoita kellekään mitään, joten näille pitäisi antaa sitten jotain sisältöä siinä omassa kontekstissa.
Tämä lainmukaisuuden, kohtuullisuuden ja läpinäkyvyyden periaate, se edellyttää sitä, että niin kuin tässä on ollut paljon puhetta tästä käsittelyoikeusperusteesta, eli siitä 6 artiklasta tietosuoja-asetuksesta, että aina on olemassa tämä käsittelyn oikeusperuste. Se edellyttää myös sitä, että se käsittely on kaikin puolin kaiken muunkin lainsäädännön mukaista, eli mitään muun lainsäädännön, esimerkiksi kliininen lääketutkimusasetuksen vastaista käsittelyä ei voida oikeuttaa sitten tällä tietosuoja-asetuksella. Kohtuullisuus viitataan suoraan suhteeseen siihen rekisteröityyn tutkittavaan, minkälaisia kohtuullisia odotuksia tavallaan esimerkiksi sen suostumuksen tai annetun informaation perusteella sille tutkittavalle sitten tulee tästä hänen jatkohenkilötietojen käsittelystä. Läpinäkyvyys, erittäin kantava teema tässä asetuksessa. Toinen VP29 antamista ohjeista, eli se, että miten tätä rekisteröityä täytyisi nyt jatkossa sitten informoida sillä tavalla, että tosiasiallisesti ymmärretään, mistä oikein tässä henkilötietojen käsittelyssä on kyse. Mutta mä menen ehkä tässä, kun aikaa on rajattu määrä, niin menen tarkemmin näihin 2 periaatteeseen, eli tähän käyttötarkoitussidonnaisuuteen ja sitten tähän säilytyksen rajoittamisen periaatteeseen, joista on tietyllä tavalla säädetty tällainen laajennus, kun puhutaan tieteellisestä tutkimuksesta. Eli tämä käyttötarkoitussidonnaisuuden periaate koostuu 2 osasta. Se koostuu siitä, että sille henkilötietojen käsittelylle on ennen kuin niitä tietoja ryhdytään keräämään, niin määriteltävä joku asiallinen käsittelyn tarkoitus. Eli se, että miksi, mitä tarkoitusta varten on tarpeellista niitä tietoja käsitellä. Tieteellisessä tutkimuksessa tämä käsittelyn tarkoitus täsmentyy yleensä sen tutkimussuunnitelman kautta, eli mikä on tämän tutkimuksen tarkoitus. Sitten tämä käyttötarkoitussidonnaisuuden toinen osa on sellainen, että näitä tietoja voidaan sitten myöhemmin, eli sen keräämisen jälkeen, käsitellä ainoastaan yhteensopivissa tarkoituksissa tämän alkuperäisen käsittelyn tarkoituksen kanssa. Se ei tarkoita sitä, että niitä ei voitaisiin käsitellä mitenkään missään muussa tarkoituksessa, mutta sen muun tarkoituksen täytyy olla yhteensopiva sen alkuperäisen käyttötarkoituksen kanssa. Jos tämä kuulostaa vaikealta, niin ei huolta siitä, koska tämä tietosuoja-asetuksen 6 artikla 4 kohta sitten täsmentää sitä, että miten sitä käyttötarkoituksen yhteensopivuutta tulisi aina tapauskohtaisesti arvioida. No, tieteellisen tutkimuksen osalta on säädetty sellainen tietynlainen laajennus tähän käyttötarkoitussidonnaisuuden periaatteeseen, eli että vaikka ne tiedot olisi kerätty ihan jotain muuta tarkoitusta varten, esimerkiksi viranomaisen lakisääteisten tehtävien hoitoa varten, niin niitä voidaan myöhemmin käsitellä sit tieteellisessä tutkimustarkoituksessa, niin kuin myös historiallisessa tutkimustarkoituksessa, tilastoinnissa ja yleisen edun mukaisessa arkistoinnissa. Eli tämä käyttötarkoitussidonnaisuuden periaate mahdollistaa muuhun tarkoitukseen kerätyn tiedon myöhemmän käsittelyn tieteellisessä tutkimuksessa. Mutta tämä ei tarkoita sitä, että siinä tieteellisen tutkimuksen tarkoituksen, tai ennen kuin sitä tietoa ryhdytään keräämään siihen tieteellisen tutkimustarkoitukseen, että sitä käyttötarkoitusta ei tarvitsisi ollenkaan määritellä. Ei, vaan se tarkoittaa sitä, että se mahdollistaa sen myöhemmän käsittelyn, eli sitä ensimmäistä osaa tästä käyttötarkoitussidonnaisuuden periaatteesta sovelletaan täysimääräisesti myös tieteelliseen tutkimukseen. Sitten taas tämä säilyttämisen rajoittamisen periaate, ainakin näin mun alustavan, tai meidän en ole ainut tässä, joka tämä analyysi on tehnyt, alustavan analyysin mukaan tarkoittaa sellaista asiaa, että kun siinä säädetään siitä, että niitä tietoja voidaan säilyttää pidempiä aikoja, jos niitä käsitellään ainoastaan tieteellistä tutkimusta varten. Niin se tarkoittaa sitä, että vaikka niille, tai meidän käsitys tästä asiasta on tällä hetkellä se, että vaikka niille tiedoille olisi määritelty joku muu käyttötarkoitus kuin tieteellinen tutkimus, esimerkiksi otetaan helppo esimerkiksi vaikka asiakastietojen käsittely. Ja sitten kun se asiakassuhde loppuu, niin yleisesti tietyn kirjanpitolainsäädännöstä tulevan aikamäärän jälkeen ne tiedot on sitten syytä poistaa tai anonymisoida. Jos näitä tietoja, mutta sitten tämä säilytyksen rajoittamisen periaate mahdollistaa sen, että näitä asiakassuhteen hoitamisen tarkoituksessa käsiteltäviä tietoja voidaan käsitellä pidemmän aikaa kuin tämän tietyn asiakas, joka määrittää sitä asiakassuhdetta, niin sitten ainoastaan tieteellisessä tutkimustarkoituksessa. Ehkä tämä oli vähän epäselvästi selitetty, mutta se avautuu sitten, kun sitä ehkä muutaman kerran siitä tankkaa. No, mikä näiden periaatteiden soveltamisen osalta on keskeistä, että näitä koskee tämä osoitusvelvollisuus, eli se, että näiden periaatteen toteutuminen siinä omassa toiminnassa on tullut arvioida. Ja sitten tämä sisäänrakennetun ja oletusarvoisen tietosuojan periaate, eli tämä 25 artikla edellyttää sitä, että toimeenpannaan sellaista asianmukaista organisatorista tekniset toimenpiteet näiden periaatteiden toteutumiseksi tämän elinkaarimallin mukaisesti. Eli toinen keskeinen
Te keskeinen asia tässä tietosuoja-asetuksessa, niin kuin myös henkilötietolaissa, on tämä tiedon elinkaarimallin mukainen sääntely. Eli tätä tietosuojaa ei voida tavallaan liimata minkään toiminnan päälle, vaan se täytyy sisäänrakentaa osaksi sitä toimintaa. Tässä mulla oli tässä mun omassa esityksessä näitä 6 ja 9 artiklan käsittelyoikeusperusteita vähän tuotu esille, mutta ilmeisesti näissä edellisissä puheenvuoroissa näitä on aika hyvin läpikäyty, joten ehkä en niihin tällä erää sitten niin keskity, mutta se on hyvä muistaa, että silloin kun käsitellään myös näitä niin kutsuttuja arkaluonteisia henkilötietoja, mä en ole vielä sisäistänyt tätä henkilötietojen erityisryhmiä, niin silloin on täytyttävä sekä tämän 6 artiklan että 9 artiklan mukainen peruste. Ja tässä on tämä lähtökohta tälle tietojen käsittelylle, että arkaluonteisten tietojen käsittely on lähtökohtaisesti kielletty, ja sitten niitä voidaan käsitellä näistä tästä 9 artiklasta tulevilla periaatteilla. Ja tässä on tämän 9 artiklan kakkoskohdan J-alakohdan, eli tieteellisen tutkimuksen mahdollistavan tai sääntelyn mahdollistavan kohdan toi sisältö, eli sen säännöksen täytyy olla oikeasuhtainen tavoitteeseen nähden, ja siinä on odottava keskeisiltä osin oikeutta henkilötietojen suojaan, ja sen lisäksi siinä on sitten vielä säädettävä näistä asianmukaisista suojatoimista. Joo, mä voisin näistä asioista sitten puhuakin vähän enemmän. Eli nämä rekisteröiden oikeudet, eli tietosuoja-asetuksen keskeinen lähtökohta on ollut vahvistaa rekisteröiden oikeuksia ja lisätä sitä läpinäkyvyyttä erityisesti suhteessa sit niihin rekisteröityihin. Eli millä keinoilla sit voitaisiin mahdollistaa se, että meillä kansalaisena sekä sitten niillä tutkittavilla asiakkailla rekisteröidyllä olisi sitten ajankohtaista tietoa siitä, miten niitä heidän henkilötietoja käsitellään. On tärkeää huomata se, että osa näistä oikeuksista on käsittelyn oikeusperusta riippuvaisia, eli riippuvat siitä, että millä 6 artiklan perusteella niitä henkilötietoja sitten käsitellään. Ja sen takia onkin erityisen tärkeää määritellä sitten se käsittelyn oikeusperuste, mikä siinä omassa toiminnassaan soveltuu, jotta tiedetään sitten se, että minkälaisia seuraamuksia sillä on muutoin esimerkiksi näiden rekisteröidyn oikeuksien soveltamisen osalta. Sitten nämä tietyt artiklat sisältää tällaisia artiklakohtaisia rajoitusperusteita, eli niiden edellytysten täyttyessä voidaan sitten niitä rekisteröidyn oikeuksia rajoittaa, ja sitten taas tämä tietosuoja-asetuksen 23 artikla ja 89 artikla mahdollistaa näiden rekisteröidyn oikeuksien rajoittamisen tietyissä tilanteissa, tai niistä säätämisen tietyissä tilanteissa. Ja tässä on tällainen erinomainen kaavio, joka teille havainnollistaa tätä selkeää systematiikkaa, mitä tähän taustalle liittyy. Tämä ei ole ihan niin kuin meillekään valitettavasti niin kuin yhdessä yössä valjennut asia, mutta tällainen me ollaan tämän pohjalta saatu laatia. Eli tässä ei ilmeisesti ollut mitään pointteria. Onko tuossa? On. Joo. Eli esimerkiksi, tai mä puhun tästä tieteellisen tutkimuksen näkökulmasta. Eli se, että kun me ollaan määritelty se käsittelyn oikeusperuste, niin nämä kaikki oikeudet lähtökohtaisesti soveltuu riippumatta siitä, että mihin käsittelyoikeusperusteeseen se meidän henkilötietojen käsittely nyt oikein nojautuu. Mutta sitten on taas tämä 17 artikla, eli oikeus tulla unohdetuksi, joka ei missään nimessä tarkoita sitä, että ihmisillä on vaatimalla oikeus saada omat henkilötietonsa poistetuksi, vaan siellä on tietyt kriteerit, mitä noudattamalla sitten on se oikeus siihen saada ne tiedot poistetuksi. Käytännössä tämä vastaa aika pitkälle sitä tulkintakäytäntöä, mikä meillä on nyt tällä hetkellä jo ollut 29 artiklassa, jossa säädetään tiedon korjaamisesta. Mutta siinä on yksityiskohtaisemmin säädetty siitä, että missä tilanteissa on tämä oikeus ja missä tilanteissa ei ole sitä oikeutta. Ja riippumatta siitä, että soveltuuko joku tässä 17 artiklassa säädetyistä perusteista sille, että olisi oikeus saada ne poistetuksi, niin niitä henkilötietoja ei tarvitse poistaa, jos se käsittely on tarpeen sananvapautta tai tiedonvälityksen vapautta tai käyttämistä varten, taikka sitten tieteellisessä tutkimuksessa, jos se oikeus todennäköisesti estää kyseisen käsittelyn tai vaikeuttaa sitä suuresti. Sitten esimerkiksi tämä oikeus siirtää tiedot järjestelmästä toiseen,
niistä sovelletaan silloin, kun käsittely perustuu suostumukseen tai sopimukseen. Ja tämä voi tieteellisessä tutkimuksessa aktualisoitua tämä kysymys. Edellytyksenä on, että käsittely suoritetaan automaattisesti. Mutta sielläkin on myös artiklakohtainen rajoitusperuste, eli tämän oikeuden käyttäminen ei saa vaikeuttaa vahingoittavasti toisten oikeuksiin tai vapauksiin. Jotenkin näin se menee. Ja sitten on myös tämä vastustamisoikeus, eli tieteellisessä tutkimuksessa henkilötyön käsittely voi perustua tähän rekisterinpitäjän oikeutettuun etuun. Mä tuun tätä käsittelyoikeusperustetematiikkaa avaamaan sitten huomenna vähän ehkä lähemmin, mutta silloin jos käsitellään tällä rekisterinpitäjän oikeutetulla edulla, joka nyt ehkä on henkilötietolaissa implementoitu tällä 14 artiklalla, niin se on tässä tietosuoja-asetuksessa huomattavasti laajempi. Mutta sitten täällä on tämä rajoitusperuste olemassa. Mutta tätä 21 artiklaahan rajoitetaan myös sen 89 artiklan nojalla, eli hätä ei ehkä ole tämän näköinen. Mutta tämä on mielenkiintoinen kaavio, ja tähän kannattaa tutustua. Tämä on saatavilla myös meidän kotisivuilta, ja siellä on myös toinen tällainen vastaavanlainen kaavio, joka liittyy tämän kansallisen liikkumavaran käyttämiseen. Yes. No, mä nyt menen vähän tähän 89 artiklaan. Immo sitä oikein erinomaisesti avasikin tuossa omassa puheenvuorossaan. Mutta se, että miten tästä säädetään, tai miten mitä tämä 89 artikla sitten nyt oikein tarkoittaa. Eli siinä 89 artiklassa tässä säädetään näistä suojatoimista ja poikkeuksista. Ja näillä suojatoimilla on erityisesti varmistettava, että toteutetaan se tietojen minimoinnin periaate. Eli se, että ne käsiteltävät tiedot on ehdottoman tarpeellisia suhteessa siihen käyttötarkoitukseen. Tämä edellyttää sitä, että aina kun me kerätään tietoja, niin me pohditaan, että onko nämä tiedot tosiasiallisesti tarpeen ja voidaanko tätä käsittelyä sitten toteuttaa ilman, että näitä tietoja käsitellään. Ja tämä tavoite, mikä tässä 89 artiklassa näkyy, niin se on otettava huomioon koko sen tietojen käsittelyn elinkaaren ajan. Ja tässä on tämä kysymyspatteristo, mitä tulisi kysyä, eli voidaanko anonymisoida tai että voidaanko pseudonymisoida. Pseudonymisointi on nyt tietosuoja-asetuksen siellä 4 artiklassa myös määritelty, eli mitä se tarkoittaa. Ja se kannattaa ehdottomasti käydä sieltä lukemassa, eli esimerkiksi silloin, kun tällaiset suorat tunnisteet korvataan tällaisella koodilla ja sitä koodia sitten säilytetään erillään, niin se olisi tätä pseudonymisointimenetelmää. Mutta tämä edellyttää tämä artikla vain sitä, että arvioidaan, että voidaan, kun nämä tarkoitukset täyttää tällä tavoin anonymisoidilla tai pseudonymisoimalla. Eli tavallaan se, että tämä ei edellytä sitä, että joka kerta näin tehtäisiin, mutta se, että miksi niin ei voida tehdä, niin se täytyy tietenkin sitten pystyä perustelemaan. Ja tietosuoja-asetus tosiaan mahdollistaa näistä, tai tämä 89 artikla mahdollistaa näistä rekisteröidyn oikeuksista poikkeamisen. Eli tämä 89 artikla pitää siellä oikeastaan tämmöisen kaksiportaisen harkintamarginaalin, eli edellytyksenä on se, että se oikeuden toteuttaminen ensinnäkin, että sen ne vaikeuttaa sitä suuresti sitä esimerkiksi tieteellisen tutkimuksen tarkoituksen toteuttamista, ja sitten se, että ne poikkeukset on tarpeen tällaisten tarkoitusten täyttämiseksi. Eli esimerkiksi se, että mitä tällaisia tulkintatilanteita varmaan tulee silloin, esimerkiksi että jos on puhutaan tällaista niin kuin koodin pseudonymisen tiedon koodin purkamisesta, että täyttääkö se sitten tätä edellytystä vai ei. Ja edellyttää näitä kansallisia lainsäädäntötoimenpiteitä. Mä oon taas höpötellyt tässä sen verran, että mulla ei hirveästi ole enää aikaa jäljellä. Se on tyypillistä. Aina suhtaudun, että tämä on niin laaja kokonaisuus, että pyrkii mahdollisimman paljon kertomaan mahdollisimman lyhyessä ajassa, ja tämä puhetyylikin muuttuu sitten tällaiseksi puuroseksi. Mutta eli tässä ehdotetussa tietosuojalaissa on tämä sisältää tällaisen ehdotuksen täksi rajoitusperusteeksi, ja se vastaa hyvin pitkälle tämän 14 artiklan mukaiseen suojatoimia, mitä meillä on nyt henkilötietolaissa. Ja sitten täytyy ottaa huomioon se, että jos niitä käsitellään sitten muihinkin tarkoituksiin, niin sitten ainoastaan siihen tieteellisen tutkimustarkoitukseen niitä poikkeuksia voidaan soveltaa, muutoin soveltaa asetusta täysmääräisesti. Ja tässä on tämä ehdotus myös tästä
tästä arkaluonteisten tietojen käsittelyn oikeusperusteesta. Ja siellä on näiden suojatoimien lisäksi, niin sitten olisi tehtäisiin velvollisuus laatia tällainen tietosuojaa koskeva vaikutusten arviointi ja tarpeen mukaan toimittaa se sitten tälle tietosuojavirastolle, joka sitten on uusi ja urhea tietosuojavaltuutetun toimisto todennäköisesti ensi kevään. Mutta tästä vaikutusten arvioinnin tekemisestä niin tosiaan on tämä VP29 ohjeistus. Ja sitten mä sanon ihan muutaman sanan tästä akateemisesta ilmaisusta. Eli tavallaan tämä tietosuoja-asetuksen 85 artikla säätää siitä, että tämä akateemisen ilmaisun vapaus on turvattava. Ja sitten tässä on tietenkin edellytyksenä, että se akateemisen ilmaisun taustalla oleva esimerkiksi tieteellinen tutkimus on tietosuoja-asetuksen sääntelyn mukaista. Ja tämä esimerkiksi voitaisiin käyttää tällaista esimerkkiä, että mahdollistaa vaikka tällaisista harvinaisista sairauksista kertovan tai tutkimusartikkelin julkaisemisen, vaikka sieltä voitaisiin sitten välillisesti tunnistaa näitä rekisteröityjä. Ja tässä on tämä kansallisen tietosuojalain 27 pykälä, joka on pitkälti lähtee siitä meidän nykyisestä, tai että tavoitteena on tässäkin yhteydessä ollut tämä nykytilan säilyttäminen, jossa on sitten kuitenkin otettu huomioon tämä toimintaympäristön muuttuminen ja henkilötietojen suojaamista koskevat velvoitteet siis tulisi tässäkin kontekstissa sovellettavaksi. Sitten lopuksi ihan vaan tällaisia muutamia pointteja, eli että mikä tämän sääntelyn tarkoitus on, se jää aina vähän vähälle keskustelulle, mutta tässä on tarkoituksena on turvata tämä tutkittavien eli rekisteröityjen oikeudet ja vapaa-ajat laajasti. Eli ei ole kyse pelkästään yksityisyyden suojasta, vaan myös muista perusoikeuksista. Tämän sääntelyn tarkoituksena on myös tietenkin tämän tiedon vapaan liikkuvuuden edistäminen EU:n sisällä. Ja se tärkeä havainto, että tämän tietosuojan toteuttaminen tässä tutkimuksessa on erittäin tärkeää tähän tutkimukseen kohdistuvan luottamuksen ylläpitämiseksi. Ja siellä on nostin esille tämän käytännössääntökysymyksen. Käytännössäännöt on erinomaisia tällaisia manuaaleja siitä, että miten tätä asetusta täytyisi tietyssä toimintaympäristössä soveltaa ja näiden laatiminen ja sitten käyttöönotto helpottaa esimerkiksi tämän osoitusvelvollisuuden toteuttamista. Mutta siinä on sitten pari linkkiä, mistä löytyy lisäinformaatiota ja meidän nettisivuilla sitten kyllä me tiedotetaan aina, kun me saadaan jotain uutta tähän aihepiiriin liittyen tietää, niin siellä on ajankohtaista tietoa saatavilla.